Jäbä nyt vittu, jäbä ite vittu, mikä vittu retardi sä oot? Jos mä olisin mennyt täyttä vauhtia, toi jatka olisi menettänyt puolet helteistä, käyttänyt smokin ja sillä ei olisi ollut mitään tapaa päästä pakoon, kun mä olisin jahdannut sitä, koska se oli käyttänyt kaikki torpedot. Jos sä et vittu ymmärrä peliä, niin miksi sä rupeat vittu mulle valittaa? Fucking 40% win rate arguers in chat.